marraskuun 17. päivä. Yhteyden hinta. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun, että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että tekin meissä olisitte niin, että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Johanneksen kirja 17. luku 20. ja 21. jae. Miten koemme keskinäistä yhteyttä, jota Jeesus rukoili, meidän on niin yksilöinä kuin seurakuntanakin otettavan 4 askelta. Meidän on ensinnäkin tehtävä parannus siitä, että olemme jakaneet Jumalan pojan ruumiin. Emme saa ottaa arvostelevalla sormella ketään muuta seurakuntaa, jonka me tuomitsemme opillisesti vääräksi. Saattaa hyvin olla sitä juuri sen vuoksi, että oma seurakuntamme on asenteellaan ja arvostelullaan nyt tai aikaisemmin saanut sen aikaan. Hajannuksen syntymisen tarvitaan aina 2 osapuolta. Älä odota toisen osapuolen aloitetta. Tehkäämme itse parannus omista asenteistamme heitä kohtaan. Toiseksi meidän on tultava ristin luo. Sinne emme voi tulla luterilaisina, vapaakirkollisina, helluntaiseurakuntalaisina, karismaattikoina tai mitään muutakaan Jumalan Jumalaan eivät meidän nimilappumme kiinnosta. Vihollinen käyttää leimasinta helpottaakseen meidät. Voimme mennä ristin juurelle vain syntisinä, mutta kun teemme sen niin, Jumala sanoo meille, rakas poikani, rakas tyttäreni, kolmanneksi meidän on avauduttava Pyhälle Hengelle. Ja toisillemme. Voimme oppia hyvin paljon toisistamme. Neljänneksi meistä on tultava rauhantekijöitä. Meidän on oltava halukkaita saattamaan ihmisiä ja ryhmiä yhteen Kristuksessa. Emme ehkä saa siitä kiitosta, mutta tämän päivän maailma ja seurakunta tarvitsee kipeästi nimiä ihmisiä, jotka ovat halukkaita maksamaan rauhantekijänä olemisen kalliin hinnan. Miten voimme yksilöinä ja seurakuntina olla yhtä? Herra, vedä uskovat yhteen ylistämään, palvelemaan ja todistamaan niin, että ihmiset voivat tehdä yhteiset päämäärämme yhteys hengessä.